Olen Ilari Ilmakunnassa, toimin Terveyden ja hyvinvoinnin laitoksella sosiaalipolitiikan tutkimusyksikössä tässä kyseisessä rakennuksessa neljännessä kerroksessa. Vierailevana tutkijana teen väitöskirjaa Turun yliopiston sosiaalitieteiden laitokselle. Ja erityisesti olen kiinnostunut nuorista aikuisista, heidän hyvinvoinnistaan ja etenkin huono-osaisuudesta, erilaisista huono-osaisuuden muodoista, köyhyyttä, toimeentulotuen saantia ja työttömyyttä. Etenkin olen kiinnostunut tästä pitkittäisestä näkökulmasta, että kun seurataan näitä nuoria aikuisia, miten tällaiset heidän statuksensa ja huono-osaisuutensa kehittyy, ja toisaalta miten sellaiset tapahtumat, kuten muuttaminen pois kotoa tai parisuhteen perustaminen, miten se vaikuttaa siihen köyhyyteen tai toimeentulotuen saantiin, ja toisaalta myös miten perhetausta vaikuttaa. Mutta tänään mä keskityn etenkin sosioekonomisiin syrjäytymisriskeihin, ja tämä on kaksiosainen tämä mun esitys, että aluksi ihan yleisesti nuorista aikuisista, nuorten syrjäytymisestä, syrjäytymisriskeistä, mitä ne on. Ja toinen puoli perustuu tällaiseen tänä vuonna julkaistuun tutkimukseen, joka toteutettiin täällä sosiaalipolitiikan tutkimusyksikössä. Ja miksi tämä ylipäätään kannattaa ehkä keskittyä tähän nuoreen aikuisuuteen, niin tämä koko nuori aikuisuus on sellainen elämänvaihe, joka määrittelee aika pitkälti sit tulevia tapahtumia ja tulevia polkuja. Ja ylipäätään tässä elämänvaiheessa tapahtuu kauheasti asioita. Täällä muutetaan pois kotoa ekaa kertaa, ehkä muutetaan asumaan jonkun kanssa yhteen, ehkä erotaan. Pitäisi tehdä tärkeitä koulutusvalintoja, pitäisi siirtyä työmarkkinoille, saada jotenkin jalansijaa siellä. Toisaalta myös koko siirtymisen tähän ne aikuisuuteen on nähty jotenkin käyneen vaikeammaksi, että ennen ehkä oli selvemmät sävelet ja siirryttiin. Nyt on vähän auki sitten, että nuorilla, että miten löytää se oma paikka sieltä koulutus- ja työmarkkinajärjestelmistä. Toisaalta on taas sitä valinnanvapautta, mutta ehkä sitä kautta sitten lisää sitä epävarmuuttakin. Ja ylipäätään tiedetään, että niin kuin tapahtumilla, mitä tässä nuoressa aikuisuudessa tapahtuu, niin ne jättää jäljen. Esimerkiksi työttömyys nuorilla, niin se voidaan katsoa, että sillä on vaikutusta tähän työssäkäyntiin yhä 20-30 vuoden päästä. Samalla tavalla se työttömyys nuorilla, niin se voi näkyä niin kuin mielenterveysongelmina sitten 30-40, että se jättää sellaisen jäljen. Että tällainen hyvä kiinnittäytyminen koulutus- ja työmarkkinajärjestelmiin, niin se on koko niin kuin loppuelämän kannalta aika tärkeää. Ja siksi tähän kannattaa ehkä erityisesti tutkia. Toisaalta myös on niin kuin julkista keskustelua tämän nuorten syrjäytymisen osalta ollut aika paljon. Ja erityisen ongelmallista on nämä, just jos huono-osaisuus kasautuu, jolloin se ehkä tällainen tulevaisuuden kuva tällaisille nuorille voidaan pitää vähän heikompana. Ja se on tällainen, mitä mekin ollaan yritetty sitten vähän selvittää. Mikä on tuota nuoren aikuisen määritelmä, 18-14? No se on kanssa, että pääsääntöisesti nuorista aikuisista puhutaan, niin se on 18-30. Mutta se on ihan totta, että nuori aikuisuus on pidentynyt, että nykyään näkyy määritelmiä sinne 3-5 saakka. Se on ihan totta. Mutta yleensä puhutaan 18-25 tai 18-30. Ja syrjäytyminen, sit, mitä se sitten on, niin se on oikeastaan tällaista niin kuin eri huono-osaisuustekijöiden kasautumista. Et siinä on tällaisia sosiaalisia, kulttuurisia ja taloudellisia ulottuvuuksia, eli toisaalta niin kuin resurssien vähäisyyttä, toisaalta voi olla heikkoja sosiaalisia suhteita, toisaalta vaikutusmahdollisuudet voi olla vähäisiä, ei olla ehkä kiinnittyneitä oikein minnekään. Eli toisin sanoen kuitenkin, että tähän koko syrjäytymisen käsitteeseen liittyy tällainen, että eri huono-osaisuuden ulottuvuudet kasautuu samoille ihmisille.
Ja tätä esimerkiksi me mietitään köyhyyden määritelmää, joka lähtee tyypillisesti niistä tuloista. Niin syrjäytyminen on näiden tulojen lisäksi yrittää huomioida näitä eri ulottuvuuksia, kun ne kasautuu samalle ihmisille. Niin voidaan puhua ehkä syrjäytymisestä. Toisaalta tämä syrjäytymiseen liittyy tällainen ajallinen ulottuvuus, että missä ne yksi huono-osaisuus johtaa toiseen. Että se ei ole välttämättä sellainen yksi hetki, vaan se on sellainen prosessi, missä ne kumuloituu ne huono-osaisuus. Sitten tulee sellainen kehä tai ketju, missä yksi huono-osaisuuden tekijä voi johtaa toiseen. Eli jos tätä halutaan mittaa tai keskustella, niin olisi tärkeää, että vähän pyrkii pidempiin mittausjaksoihin ja toisaalta käyttää sit erilaisia mittareita. Aika usein me sit joudutaan katsoa tällaisia niin kuin välähdyksenomaisia hetkiä, miltä se näyttää. Mutta silloinhan me ei oikeastaan loppujen lopuksi tiedetä, että mitä niiden nuorille tapahtuu. Että se yksi, jos jonain hetkenä mennään huonosti, niin se ei välttämättä tarkoita, että sit se on niin koko nuoren aikuisuuden leimaava. Ja jos me tätä koko vuosikymmentä mietitään, niin nuorten syrjäytyminen on ollut itse asiassa aika isosti ollut esillä julkisessa keskustelussa. Toisaalta meillä on niin kuin tullut erinäköisiä raportteja, ja etenkin tuossa 2011-2012 niin hyvin paljon oli esillä, ja siihen oli varmaan aika monta syytä, että ylipäätänsä ehkä se tärkeä on kuitenkin, että se syrjäytyminen, että sillä on sille yksilölle, nuorelle aikuiselle aika isoja vaikutuksia. Että se vaikuttaa terveyteen, nämä syrjäytyneet nuoret, vähän tietenkin vähän mikä on ollut syrjäytymisen määritelmä, mutta niillä on enemmän, sairastaa enemmän, siellä on mielenterveysongelmia on enemmän, on yhteydessä rikollisuuteen ja muihin sosiaalisiin ongelmiin. Että se on se varmaan missä lähtökohta, että miksi tämä on tärkeää. Toisaalta tässä, kuten puhuttiin, on tämä pitkä vaikutus, että se huono-osaisuus nuoruudessa, niin se voi niin kuin leimata sitä koko elämänkaarta sinne vanhuuteen saakka. Että jos tässä vaiheessa pystyy puuttumaan, niin sillä voi olla niin kuin vuosikymmenien vaikutus. Toisaalta myös tämä, osittain siitä syystä, että tämä on tällainen julkistaloudellinen kysymys, että nämä nuoret, niillä on sitä mahdollista työuraa tai elämää jäljellä vuosikymmeniä, että ne kustannukset julkiselle talouteen niin kuin kertautuu vuosi vuodelta. Ja se ei ole vaan välttämättä ne etuuskustannukset tai palvelujärjestelmästä tulevat kustannukset, vaan myös ne tavallaan, että kun henkilö ei osallistu ansiotyöhön tai työmarkkinoille, niin siitä menetetään mahdollisia verotuloja tai henkilön mahdolliset kyvyt, jos hän on ehtinyt kouluttautua, ne ehtii rapautua, ja jolloin ei päästä hyödyntää kaikkea tavallaan, mitä siitä nuoressa olisi ollut potentiaalia, ja nämä kaikki vähän niin kuin kertautuu. Toisaalta me tiedetään, että väestö vanhenee, jolloin nämä nuoret, ikäluokat, jotka ovat valmiiksi vähän pienempiä, että jos me sieltä menetetään vielä lisää yksilöitä, niin se on niin kuin kaikki sit pois. Ja oikeastaan näistä kaikista syistä niin sit tämä on saanut suhteellisen paljonkin huomioon, ei vain Suomessa, vaan myös niin kuin Euroopassa laajemminkin. Ja, mutta miksi minä nyt tänään puhun sosioekonomisista syrjäytymisriskeistä ja miksi ehkä muutenkin välillä on hyvä puhua niistä, niin mä nyt puhun lähinnä matalasta koulutuksesta, työttömyydestä ja pienistä tuloista, tai toimeentulotuen saannista niin kuin sosioekonomisen syrjäytymisriskinä, jotka tavallaan liittyy tällaiseen taloudelliseen toimeentuloon ja koulutus- ja työelämään kiinnittymiseen. Mutta voisi olla ehkä jotain muitakin olla, mutta on tällaisia aika fundamentaaleja ja sosioekonomisia mittareita. Ja se on niin kuin aika tyypillinen tapa tarkastella, kun me tarkastellaan nuoria aikuisia ja niiden syrjäytymistä, on tämä koulutuksen ja työelämään kiinnittyminen. Et se on oikeastaan tällainen aika usein lähtökohta. Puhutaan koulutuksen ja työelämän ulkopuolella olosta tai niin kuin Euroopan unionissa tai kansainvälinen työjärjestö puhuu, niin se on tällainen NEET-ryhmä. Tulee tällainen kuin Not in Education, Employment or Training, jolloin halutaan nimenomaan kiinnittää siihen huomiota, että kuinka moni kunkin maan nuorista on kiinnittynyt tällaiseen työmarkkina- ja koulutusjärjestelmiin. Ja tämä on tällainen hyvin tyypillinen tapa.
mitata tätä nuorten aikuisten hyvinvointia. Toisaalta sitä voi pitää vähän niin kuin yksioikoisena, koska se jättää tällaisen niin kuin sosiaalisen dimension pois. Että se keskittyy oikeastaan vain siihen koulutus- ja työmarkkinajärjestelmän kiinnittyneisyyteen, mutta ei huomioi esimerkiksi sitä muita hyvinvoinnin ulottuvuuksia. No, kaiken kaikkiaan voidaan vaikka jotain lukuja ottaa, niin noin 12% kuuluu 15-29-vuotiaista tähän NEET-ryhmään. Eli noin reilu 10% jo tällaisen Eurostatin luokituksen mukaan kiinnittäytynyt näihin koulutus- tai työmarkkinajärjestelmiin. Ja vähän niin kuin samanlainen luokittelu, mutta vähän suomalainen rekisteripohjainen, löytää noin 45 000 nuorta, jotka on koulutuksen ja työelämän ulkopuolella. Ja jos tätä haluaa vertaa, niin ikäluokat, jotka syntyy, niin ne on siinä jotain 50 000, niin tämä ei kauheasti ole sellaista yhden ikäluokan, että luku ei kauheasti eroa siitä, että yksi ikäluokka olisi kokonaan niin kuin työelämä ja koulutuksen ulkopuolella, mikä on itse asiassa aika iso juttu, jos sen näin haluaa esittää. Mutta tosiaan tämä voi olla vähän yksipuolinen tapa tarkastella, ja ehkä suurempi ongelma on se, että näitä nuoria sit kutsutaan syrjäytyneiksi vähän niin kuin kategorisesti, vaikka kyse voi olla, että niillä voi olla paljonkin sosiaalisia suhteita tai välivuotta tai jonkinnäköinen arvovalinta, että hetkeksi siirrytään syrjään, niin tavallaan ehkä sen yksi tapa voisi olla puhua näistä sosioekonomisista syrjäytymisriskeistä. Ja palaan nyt tähän tällaisen Eurostat-konseptiin vielä, että englanniksi tavallaan miten ne mittaa tätä, niin täällä on 15 vuodesta 34 vuonna 2012, että miten nämä nuoret on sijoittunut tänne, ja niin kuten huomataan, niin tämä vaaleansininen, että opiskelevien osuus laskee, mitä vanhempiin mennään tässä nuorien aikuisten osalta, ja samalla tavalla tuo oikea yläkulma, noi työssä käyvät, mutta ei opiskele eikä ole harjoittelussa, niin niiden osuus nousee. Mutta sitten tällä alhaalla tällainen porukka, joka on niin koulutuksen ja työmarkkinoiden ulkopuolella, niin se on itse asiassa vähän kasvaa ja pysyy aika vakiona, ja se on siellä 10% tienoilla, ja toisaalta tämä tummanpunainen kaistalle tämä toisiksi yli, niin joka on työttömät, jotka, että ne hakee kuitenkin töitä. Tämä alin on sellainen, että ne ei ole tässä luokituksessa edes ilmoittaudu työnhakijoiksi. Niin tämä punainen, niin on työttömät, jotka ei opiskele eikä ole harjoittelussa, niin sekin pysyy suht tasaisena, ja oikeastaan se on se ryhmä, mistä sitten vaikka Euroopan unioni tai kansainvälinen työjärjestö on kiinnostunut, siis sekä kun lasketaan yhteen tämä alin ryhmä ja sitten tummanpunainen. Mutta tämä on tavallaan aika tyypillinen tapa katsoa tätä nuorten aikuisten ja sosioekonomista tilannetta. Mutta me tehtiin tutkimus, joka julkaistiin tänä vuonna, jossa oli tarkoitus vähän pidempää seurantajaksoa, ei vaan katsoa. Tämä äskeinen kuvio oli vuoden 2012 tilanne, mutta se ei niin kuin oikeastaan kerro siitä vielä, miten ne yksittäiset tapaukset on, millaisia on ne polut. Nämä on vain niin kuin yhden vuoden poikkileikkauskatsaus tähän nuoriin aikuisiin. Niin katsoa vähän pidemmällä seurantajaksolla ja pyrkii vähän jotenkin mittaa sitä, että mitä siellä tapahtuu siellä nuoren aikuisuuden aikana. Ei vaan yksittäisiä hetkiä, vaan oikeasti yrittää mallintaa sitä, että miten ne ihmiset näiden sosioekonomisten syrjäytymisriskien osalta vähän löytää paikkaansa vai löytääkö ollenkaan. Toisaalta myös tämä koulutuksen ja työmarkkinakiinnittymisen lisäksi tuoda tämä toimeentulotuki, toimeentulotuen saanti siihen lisäksi, ettei se vaan rajoittuisi tällaiseen. Ehkä, että tavallaan jos on valittu vaan hetkellisesti jäädä pois koulutus- ja työmarkkinajärjestelmästä, niin ne ei välttämättä leimaantuisi, vaan nimenomaan tarkastella tällaisen viimesijaisen etuuden kautta sitä huono-osaisuutta. Ja seurattiin 18-30 ja katsottiin näiden koulutuksen toimeentulotuen saannin ja työttömyyden yleisyyttä, pysyvyyttä ja kasautumista, ja sitten määriteltiin tällaisia tyypillisiä polkuja. Ja
ihan tällaisia tai yksittäisiä havaintoja, mitä tässä ehtii käydä, niin tosiaan nuoret aikuiset, puhutaan matala koulutus viittaa tosiaan hyvin tähän matalaan, että jo perusasteen jälkeen hankkinut tutkintoa, niin tämä on sellainen, että se pian 20 ikävuoden jälkeen niin nuoret ei tyypillisesti enää hanki sitä. Et sen jälkeen totta kai sieltä osa on onnistunut kiinnittäytyä työelämään ja niin edelleen, mutta kuitenkin, että koulutuksen osalta ne sit, 23 ikävuoden jälkeen ne ei esimerkiksi toisen asteen tutkintoa oikein enää kukaan juurikaan hanki. Työttömyys on melko vaihtelevaa, itse asiassa melko tyypillistä nuorilla aikuisilla, etenkin tämä on siinä 18-20 tienoilla. Sama on myös toimeentulotuen osalta, eli siinä, kun tavallaan tehdään sitä kiinnittäytymistä aikuisuuteen, ne on melko tyypillisiä ne työttömyys- ja toimeentulotuen saanti. Toimeentulotuen saanti on, ei ole yhtä tyypillistä kuin työttömyys, mutta toisaalta toimeentulotuen saanti, se jää joillain nuorilla aikuisilla, niin se sitten jää vähän sellaiseksi pitkäaikaiseksi tulomuodoksi, toisin kuin työttömyys, jos on enemmän sellaista liikkumista edes ja takaisin. Ja etenkin nämä, jotka on koulutuksen ja työelämän ulkopuolella, vähän kuin se vaaleanpunainen kaistella siellä alhaalla, niin ne on etenkin niitä, jotka saa näitä pitkiä toimeentulotukiketjuja, vähän kuin vuodesta toiseen toimeentulotukea. Ja tavallaan siinä on selkeä yhteys, jolla voidaan puhua tällaista syrjäytymisriskien kasaantumisesta. Ja ylipäätään, kuten sanoin, että 18-20-vuotiaan se on vielä melko tyypillistä, että nuoret aikuiset siellä kokee työttömyyttä tai saa toimeentulotukea, mutta mitä vähän sitten pidemmälle tai lähemmästä 30 ikävuotta mennään, niin sitten kun tätä työttömyyttä tai toimeentulotukea koetaan, niin sitten se on hieman todennäköisempää, että se myös seuraavana vuonna kokee. Että se on siitä tiettyyn elämänvaiheeseen sidonnaista nämä sosioekonomisten syrjäytymisriskien kokeminen, etenkin siinä nuoren aikuisuuden alkuvaiheessa. Ja tosiaan tämä toinen tavoite oli etsiä tällaisia syrjäytymisriskipolkuja. Eli jokainen nuori aikuinen, niillä on se oma polku, tai niin, jokaisella on oma polku. Me katsotaan näitä työttömyyden ja toimeentulotuen saannin avulla, mutta kun jokaisella näillä meidän tapauksella on oma polku, niin yritetään niin kuin löytää sellaisia tyypillisiä polkuja. Me päädyttiin yhteensä 6 tyypilliseen polkuun rekisteriaineiston avulla. Tämä oli jotain sellaista, mitä ei oltu ennen tehty, että oikeasti yksittäisten hetkien sijasta oltaisiin katsottu vähän pidempää ajanjaksoa ja yritetty tyypitellä jotain sellaisia tyyppikuvia, tyypillisiä polkuja, mitä täällä meidän nuorissa aikuisissa esiintyy. Tai meillä oli tämä yksi syntymäkohortti, jota me käytettiin ja mitä heillä esiintyi. 6 polkua löydettiin ja täällä vasemmalla on nämä polkujen nimet. Toinen sarake on, että kuinka tyypillisiä nämä oli. Ja kolmas tämä kuvio, niin on nämä samat polut, mutta ne esittää tällaisen, mikä oli yksittäisen polkutyypin sisällä, niin mikä oli se eniten esiintynyt ihmisten polku. Ehkä tällainen graafinen tapa ilmaista sama asia. Ja suurella osalla menee ihan ok. Siellä niin kuin saatetaan olla vähän aikaa olla sitä työttömyyttä tai toimeentulotuen saantia, mutta 78% oli tällaisella polulla, jossa ei oikeastaan juurikaan koettu. Tai se oli hyvin lyhytaikaista. Että oli 2 työttömyyspolkua, toisessa se oli joko koko tämän nuoren aikuisuuden ja toisessa se oli tämän loppupuolella, tai siis toisessa oli alkupuolella tai koko nuoren aikuisuuden, toisessa oli loppupuolella. Tuo oli toimeentulotukipolku. Sitten oli tällainen, missä toimeentulotukea tai kasautumista oli, tai siis toimeentulotukea ja työttömyyttä oli tuossa alkuvaiheessa. Ja sitten kasautumispolku, jossa nämä nuoret siis koki samaaikaisesti sekä työttömyyttä ja toimeentulotuen saantia. Mutta käänteisesti voidaan
ajatellaan, että noin viidennes oli jotenkin jollain polulla, jolla oli leimallista työttömyyden tai toimeentulotuen saannin kokeminen. Joskin siinä yksi nyt oli, missä se oli leimallista, etenkin alkuvaiheessa nuorta aikuisuutta. No, mutta tämän lisäksi tämä oli ihan sinänsä mielenkiintoista. Me katsottiin hieman, että mitkä tekijät oli yhteydessä näille poluille päätymiseen. Ja erityisen vahvasti yhteydessä oli, että oliko se henkilö 20 ikävuoteen mennessä hankkinut perusasteen jälkeistä tutkintoa. Ja se oli niin kuin näistä tekijöistä selkeä, että se ennusti oikeastaan niin kuin vahvasti kaikille näille viidelle syrjäytymisriskipolulle päätymistä, mutta erityisen vahvasti tälle polulle, missä oli tätä työttömyyden ja toimeentulotuen saannin kasautumista. Ja myös muualla kuin Suomessa syntyneet, he olivat riskissä myös päätyä näillä sosioekonomisten syrjäytymisriskien poluille, mutta oikeastaan ei niin selkeästi näille työttömyyspoluille. Ja aikaisin kotoa muuttaneet, eli ennen tätä seurantajakso alkuu, niin he olivat etenkin nyt ehkä ihan luonnollisestikin tälle polulle, missä sitten tätä toimeentulotuen saantia tai työttömyyden ja toimeentulon saannin kasautumista oli etenkin siinä nuoren aikuisuuden alkuvaiheessa. Eli siinä on selkeä vähän tällainen elinjakso, missä on tällaista epävarmuutta etenkin heillä, mutta se voi olla sitten vain lyhytaikaista. Löydettiin myös miesten ja naisten välillä hieman eroa, että naiset päätyivät miehiä useammin toimeentulotukipolulle, mutta harvemmin työttömyyden ja toimeentulotuen kasaantumispolulle, mikä voi vähän viittaa ehkä siihen, että naiset on tyypillisemmin yksinhuoltajia, ja yksinhuoltajille ehkä se toimeentulotuen saanti on hieman tyypillisempää kuin sit se työttömyys, sikäli jos työttömyyttä mitataan, että hakee sit aktiivisesti niitä töitä. Ja mitä tässä nyt tässä tutkimuksessa sit voidaan oikeastaan sanoa, niin nämä useimmiten, mikä on hyvä asia, nämä on tilapäisiä kokemuksia tässä sosioekonomiset syrjäytymisriskit. Et työttömyys ja toimeentulon saanti, että nyt ehkä vähän liiankin leimallisesti välillä puhutaan, että se on sitten fundamentaalia, että sitten se seuraa. Et suuri osa kuitenkin, että se tietyllä tavalla on elinvaiheeseen sidonnaista. Et se ei välttämättä seuraa syrjäytymistä, mikä on hyvä asia. Mutta pienelle joukolle koulutus ja työttömyys ja matala koulutus kasaantuu, ja etenkin se matala koulutus niin kuin oli sellainen, joka ennusti tällaisille riskipolulle päätymistä. Ja työttömyyspolut oli selkeästi, niille päätyminen oli enemmän niin kuin tasaisemmin jakautunut näiden taustaryhmien kesken, esimerkiksi sen syntymävaltion perusteella. Eli työttömyyden riski tai työttömyyspolut, niille päätyminen oli vähän niin kuin kaikissa ryhmissä todennäköisyydet oli lähempänä toisiaan, että se tausta tai tällainen ei määritellyt niin paljon näitä työttömyyspoluille päätymistä. Toisin kuin ehkä toimeentulotukipoluille, joilla oli enemmän, sillä syntymävaltiolla tai koulutuksen hankkimisella oli vielä isompi merkitys. Ja lopuksi vähän mitä niin kuin laajemmassa kuvassa, kun tätä kiinnitetään, niin tämä on merkittävä yhteiskunnallinen asia, missä lähdettiin liikkeelle, niin oli se, että työmarkkinakouluttautumiseen kiinnittyminen määrittää ehkä sitä työuraa niin kuin todella pitkällä aikavälillä. Että tässä niin kuin puhutaan niin kuin hyvinvoinnin tai julkisen talouden näkökulmasta aika isoista asioista. Ja niin kuin monessa muussakin tutkimuksessa tämä kouluttautuminen nousi esiin sellaisena niin kuin keinona. Mutta aika paljon on tapahtunut, tai ainakin suunniteltu, on puhuttu nuorisotakuusta, tai oikeastaan vielä kun mennään pienempiin osatekijöihin, niin koulutustakuusta tai nuorten aikuisten osaamisohjelmasta, jos niin kuin pyritään etsimään 3 kuukauden sisällä nuorelle, tai niin kuin mikä tämän koko nuorisotakuun tarkoitus, että yritetään etsiä sille nuorelle aika nopeallakin aikavälillä johonkin, mihin se voi kiinnittäytyä, ja tavallaan pidetään sitä hyvänä ideana, ja toisaalta niin toivottavasti ajan myötä pystytään vielä kehittämään sitä. Mutta vielä parempana ehkä, tai yhtä tärkeänä tässä nuorisotakuuta, jossa niin niille, joilla ei ole sitä toisen jälkeen tutkintoa, niin pyritään löytää se paikka. Nyt on niitä henkilöitä, jotka tippuu ehkä ulos
vasten tahtoaankin. Toisaalta mä halutaan myös korostaa, että se on vaan tämä 18-30-vuotiaat, vaan se, että se aika usein periytyy vanhemmilta lapsille, jolloin sosiaali- ja terveyspalvelujärjestelmää kehittäisi, niin olisi tärkeää muistaa tällaisen huono-osaisuuden, ylisukupolvisuuden ehkäiseminen. Että se ehkä, että jossain tapauksissa niin parempaa tulosta voidaan ehkä tehdä, että kun yritetään ennaltaehkäistä toisin kuin tämän nuorten aikuisuuden aikana puuttuu. Ja joo, viimeinen kohta, nyt me ollaan etsitty näitä polkuja, mutta seuraava askel on sitten etsiä, että mitkä tekijät auttaa pääsemään näiltä polulta pois, joka on sitten tärkeä yhteiskunnallinen kysymys. Joo, nyt olisi, ainakin yhteen kysymykseen olisi aikaa. Kuka rohkenee? Mitä? Työpaja? Eikä ole kysymyksiä. No täältä löytyy, onneksi. Joo, kiitos. Ihan mielenkiintoinen esitys. Onko tämä jo julkaistu jossain? Mutta kysymys on se, että miten joku vaikeasti vammainen, miten se näkyy noissa poluissa? Onko se toimeentulotuen polku, joka jossain vaikka eläkepäätöksen heti 16-18-vuotiaiden, missä sitä tulee näkyviin sudenrekisteriaineistossa? Kiitos. No vain siinä tapauksessa, että sitä toimeentulotukea saa, ja meillä on vähän sellainen rajaus, että jos on ihan vähän vaan saanut per vuosi, niin se ei sitten määriydy. Mutta ylipäätään niin kuin esimerkiksi tällainen Eurostatin käyttämä näkökulma, niin he sisältää niin kuin kaikki esimerkiksi mainitsemasi ryhmän tällaiseen ulkopuoliseen ryhmään, tai siihen kuuluu myös niin kuin just työkyvyttömyyseläkkeellä olevat tai... Onko siis koko vuosluokka tuossa noissa poluissa mukana, vai olette sitten puhdistaneet pois jonkun osan? Meillä on kaikki muut paitsi, tai kaikki ne, joilta me saadaan joka vuodelta tietoa. Meillä ei ole heitä, jotka on muuttanut pois, tai ollaan otettu pois, ne, jotka on muuttanut pois Suomesta tai kuolleet. Joo, eli ihan uteliaisuudesta, oliko tässä huomioitu tai tuliko näkyviin lastensuojelun asiakkaiden polut ja tämä syrjäytymisulottuvuus? Ei ollut valitettavasti aineistossa, että ylipäätään Suomessa on vähän, no ehkä maailmanlaajuisestikin harmittaa vähän niin kuin tietoa palvelujärjestelmää, että rekisteriaineistossa näkisi kauhean tarkasti niitä kysymyksiä, jotka on erittäin mielenkiintoisia. Esimerkiksi lastensuojelu tai päivähoito tai tällaisen. Joo, kiitokset Ilari. Erittäin mielenkiintoinen juttu. Jäädä odottaa sun väitöskirjaa sitten, että sieltä tulee varmaan aikamoinen annos lisää sitten tähän liittyen. Mennään sitten seuraavaan aiheeseen.